jaloava sydämeen. Tähän rukousaiheita tähän väliin, ja voisiko Kaarlo tulla rukoilemaan mun kanssa? Herra, kiitos, että autat poikaa löytämään oikea tie kulkea, tehdä oikeita ratkaisuja, johdata hänet sinun tuntemiseesi. Herra, vapauta nuoriso alkoholiorjuudesta. Kiitos, että autat työasioissa ja sitten ennen kaikkea tuosta varjella koronalta. Ja kiitos, Herra, hyvyydestäsi. Herra, siunaa tytön matkat ja työharjoittelut. Herra, auta pois liiasta työnteosta ja anna myös levon hetkiä. Paranna perhesuhteet. Kiitos hänelle. Joo. Tähän hetkeen voidaan myös ottaa rukousaiheita. Kenellä on? Leenalla on siellä. Ja IP:llä oli. Tehdin puolesta näissä rukoilla oikein voimakkaasti. Joo, mä muistan Terhi ja Ruko. Joo. Joo, rukoillaan näiden aiheiden puolesta. Nostaako seisomaan kaikki? Joo. No niin. Joo, kiitos taivaallinen Isä, että olemme saaneet kokoontua yhteen Jeesus sinun pyhässä nimessäsi. Herra, me kiitämme, että me saamme olla tänä päivänä koolla yhdessä tässä. Herra, oikein perhekuntana Jeesus rakas, halleluja. Kiitos, että jokaista sisarta ja veljää siunat tässä hetkessä Jeesus. Ja Herra, siunaa niitäkin, jotka ovat tänä päivänä päässeet mukaan tähän kokoukseen. Kiitos, rakas Jeesus, olet meidän kanssamme. Ja Herra, sinulla on hyvät ajatukset meitä kohtaan tällä hetkellä.
Herra, me tuomme nämä rukousaiheet. Herra, sinun kasvoisi eteen. Herra, sinä näet, siellä on hätä ja tuskaa, Jeesus rakas. Kiitos Jeesus, että sinä autat jokaista, mikä luki tuossa. Herra, sinä näet ehkä, ennen kuin on kirjoitettukaan tuohon paperille, niin Herra, sinä kosketat näitä. Tavalla ja toisella, Jeesus rakas, halleluja. Ja Herra, sinä näet Terhinkin, Jeesus, siellä. Herra, auta häntä tällä hetkellä juuri nyt. Laske pyhän kätesi, Jeesus rakas, kosketa pyhän henkeä. Jeesuksen nimessä, halleluja. Ja Herra, sinä näet tuon syöpäsairaan, Jeesus rakas. Annettu puoli vuotta elinaika, mutta Herra, sulla on valta taivaassa ja maan päällä. Herra, tapahtuko sinun tahtosi tuossakin asiassa, Jeesus rakas. Pelasta hänet ennen kaikkea. Ja Herra, pelasta niitä sukulaisia ja tuttavia ja ystäviä vielä, Jeesus rakas, halleluja. Ja perhekuntanakin, Jeesus. Herra, sinä näet meidän perhekunnamme kaikki, Jeesus, tässä. Herra, pelasta heidät, Jeesus rakas. Herra, me rukoilemme ja pyydän, että hekin saisivat olla taivaassa. Eränä päivänä siellä, Jeesus rakas. Herra, sinä olet meidät pelastanut ja verelläsi puhdistanut. Halleluja! Me kiitämme siitä, Jeesus rakas. Halleluja! Tänä päivänä, Jeesus, sinä rakastat meitä. Halleluja! Praise glory! Olet ylistetty, Jeesus. Halleluja! Herra, sinä teet ihmeet ilman määrää. Halleluja! Me saamme kiittää ja ylistää siitä. Halleluja! Herra, kiitos, että tässä sanalla ruokit tänäkin päivänä meitä. Sinä olet Petri ja Jeesus rakas. Halleluja! Kun hän jakaa sanaa. Jeesus, sinä olet jo puhunut hänen sydämelleen. Kiitos, rakas Jeesus. Ja ihmeet ja merkit seuraavaa, kun julistetaan Herra sinun sanasi. Kiitos, että sinä toimit ja elät tänä päivänä. Halleluja. Kiitos, rakas Jeesus. Halleluja. Mulla ei ole mitään ajatusta. Mä en ole itse asiassa mikään raamatun opettaja, enkä. Että mä luen jotakin edes raamatusta. Olen tuota profeetta Jesajan kirjaa lukenut ja tutkinut tuossa. Minulla ei nyt varsinaisesti mitään ajatusta ole tullut, mutta Jesajan kirjasta 11. luvusta eteenpäin. Raamattu kansalliskäännöksessä on otsikkona, että Messias hänen valtakuntansa. Mutta isän kannosta nousee verso ja vesa puhkeaa sen juurista. Hänen päällään lepää Herran henki, viisauden ja ymmärryksen henki. Taidon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Herran pelko on hänen ilonsa, ei hän tuomitse silmän mitalla, eikä jää oikeutta korva kuulolla, vaan hän tuomitsee köyhien aset vanhurskaasti ja jakaa oikeutta maan nöyrille. Suunsa sauvalla hän lyö maata, surmaa jumalattomat huultensa henkäyksellä. Amen. Meidän pitäisi Marin siunata ensin. Joo. Ja sitten siunaamme ehtoollisen ja annamme ohjeet. Mari on ollut näiden rajoitusten takia lomautettuna, niin kuin seurakuntana tiedämme, mutta lomautus on päättynyt, eikö niin, huhtikuun 30. päivänä, ja Marin työt alkavat, tai ovat oikeastaan alkaneet, tämän kuun ensimmäisenä päivänä, ja ovet ovat joiltain osin jo avautuneet ja todennäköisesti avautuvat, ja Mari pääsee kutsumuksensa työhön lähinnä Lähi-idän kentille moniin eri maihin Israelia unohtamatta. Päätimme Marin kannatuksesta ja olemme mukana sillä samalla summalla kuin tähänkin asti, vaikka tässä pieni muutos tapahtui. Mari siirtyi Firan kirjoilta marttyyrien äänijärjestöön ja tämä järjestö on nyt virallinen työnantaja ja me muut seurakunnat olemme sitten tukena taloudellisesti, mutta painottaisin, että niin kuin tähänkin asti seurakuntana, niin ennen kaikkea olisimme tukena siellä hengellisellä puolella, eli rukous rintamassa Marin työn puolesta. Herra, me kiitämme siitä, että sinun aikasi on täyttynyt Marin kohdalla, ja nyt alkaa uudet vaiheet. Herra, me rukoilemme, että sinä siunaat ja varjelet häntä näissä tehtävissä, niillä matkoilla, joissa hän kulkee, että hän saa kokea, ne ovat edellä valmistettuja askeleita, joihinka saa astua, rohkeasti, uskossa Jeesukseen Kristukseen.
Ja kiitos siitä, että evankeliumin kirkkaus tunkeutuu tuonne pimeyden keskelle. Se on väkevämpi kuin nuo kaikki vallat ja voimat, jotka vastustavat sinun kirkkauttasi ja pelastussanomaasi. Kiitos, että kukaan ei voi estää, Herra, silloin kun sinä lähdet liikkeelle ja käyt edeltä. Kiitos ja ylistys, että näissä askelissa, edellä valmistetuissa askelissa saa astua Jeesuksen Kristuksen nimessä. Halleluja. Herra, siunatkoon sinua ja varjatkoon sinua. Herra, valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauha. Isän ja pojan ja pyhän hengen. Amen. Jumalan rauhaa teille kaikille. On ilo pitkästä aikaa nähdä teitä kaikkia, vaikka vieläkin näin vähän poikkeusoloissa, mutta kuitenkin iloitsemme siitä, että eteenpäin ollaan menossa ja emme odota välttämättä pahempaa, vaan parempaa. Mutta mitä tahansa tässä välissä sitten sattuukin, niin joka tapauksessa se lopullinen, mitä me odotamme, se on parempaa kuin mikään muu tässä maailmassa voi olla. Ja apostoli Paavali käyttää siitä sanoja, että puhuu niistä, jotka ovat paineet pitämään kiinni edessämme olevasta toivosta. Uskovan ihmisen ei koskaan tarvitse menettää toivoansa, koska sille on perusteita sen tähden, että Jeesus on ristillä
valmistanut tämän toivon meille kaikille ja me saamme siitä kiittää Jumalaa ja olla kiitollisia. Luetaan tähän jatkoksi Galatalaiskirje 4. luku ja jakeet 4 ja 5. Mutta kun aika oli täyttynyt, Jumala lähetti poikansa naisesta syntyneen lain alaiseksi syntyneen lunastamaan vapaiksi lain alaiset, että me pääsisimme lapsen asemaan. Erikoisesti tuo sana, kun aika oli täyttynyt. Raamattu puhuu monessa kohdissa ajasta, ja sydämelläni on jakaa joitakin ajatuksia Jumalan ajasta ja ajoista. Meille ihmisille on semmoinen ajatus, että meille sopisi melkein mikä aika tahansa. Ja me emme aina ymmärrä, miksi Jumalan aika on toisenlainen kuin meidän aikamme. Mutta Jumalan kello käy tarkalleen hänen edeltä valmistamiensa suunnitelmien mukaan. Ja sen tähden on tärkeä asia vain hyväksyä tuo Jumalan aikataulu. Joitakin asioita tästä asiasta. Aikahan on sellainen käsite, joka on määritelty. Sillä on alku ja sillä on loppu. Se ei ole ajatonta, vaan se on määrätty jakso, joka alkaa ja loppuu, ja sen jälkeen se ei koskaan enää palaa takaisin. Ja Jumala on säätänyt ajat, niin kuin Raamattu sanoo apostolien teot 17.26. Hän on säätänyt määrätyt ajat ja ihmisen asumisen rajat yhtä tarkoitusta varten, että ihmiset etsisivät Jumalaa ja löytäisivät hänet. Mutta Jumalan säätämiä aikoja ei voi kukaan toiseksi muuttaa. Ja ihan muutama aika ajatus Raamatusta, josta haluan tässä jakaa. Se ei suinkaan ole tyhjentävä luettelo, mutta se koskettelee jotain tärkeitä aikoja. Ensimmäinen on meidän elinaikamme. Psalmista 39:16 sanoo, että kaikki minun päiväni olivat kirjoitetut sinun kirjaasi ennen kuin yksikään niistä oli tullut. Rakkaat ystävät, kukaan ei voi pidentää elinaikaansa, niin kuin Jeesus sanoi, että vaikka kuinka murehtisi, niin ei voi pidentää. Murehtimisilla on päinvastainen vaikutus, se voi lyhentää elinikää. Mutta pidentää sitä ei voi, sillä se on Jumalan kädessä. Ja tämä pitäisi antaa meille sellaisen rauhallisen tietoisuuden siitä, että Jumalalla on suunnitelma ja aikataulu. Me hätäilemme ja huolehdimme, että ehdimmekö ja olemmeko myöhässä ja tuliko nyt ja kuinka ja meni. Ja me yritämme omia suunnitelmiamme sorvata sitten tuohon Jumalan suunnitelmaan. Mutta onnellisinta on saada nöyrtyä hänen väkevän kätensä alle ja sanoa, että Herra, tulkoon sinun valtakuntasi ja tapahtukoon sinun tahtosi myöskin minun elämässäni ja siinä aikataulussa, kun sinä olet tarkoittanut. Silloin meidän elämässämme ja sydämessämme vallitsee Jumalan rauha. Me tiedämme, että aikaa on riittävästi Jumalan suunnitelmien toteutumiseen. Ja kun ne ovat toteutuneet, niin meidän elämämme on silloin täyttänyt tarkoituksensa. Maailman ihmisille tämä ajatus on kauhistus. Raamattu puhuu ihmisistä, joiden osa on tässä elämässä. He toivoisivat, että se kestäisi vähintään 1000 vuotta, että se ei koskaan loppuisi. He rakentavat suunnitelmansa ja ajatuksensa ja toimintansa sen mukaan, että kaikki aina vaan loputtomasti jatkuu. Ja sen tähden tällainen ajatus on epämiellyttävä ja vieras heille. Mutta Jumala on kuitenkin säätänyt ajan jokaisen ihmisen kohdalle. Ja jos Jumalan suunnitelmassa me voimme elää, niin se on kaikkein paras elämä, kuinka me voimme tämän ajan käyttää, joka on meille annettu lahjaksi
ja sanoisinpa jopa lainaksi. Eräänä päivänä tulee palautuspäivä, ei tämä ole tämä elämä ja aika meidän omaa aikaamme, vaan Jumala on sen meille antanut, ja me itse ratkaisemme, kuinka me käytämme sen kohdallamme. Toinen hyvin tärkeä aika on etsikkoaika. Luukkaan evankeliumi 19.44 puhuu siitä, kuinka Jeesus itki nähdessään Jerusalemin kaupungin. Hänen sydämensä oli murheellinen, koska hän tiesi, mikä tulevaisuus tuolla kaupungilla oli edessään. Ja hän sanoo, että tämä tapahtuu siksi, koska et tuntenut etsikkoaikaasi. Tuo etsikkoaika alkukielessä siinä on kaksi sanaa, niin kuin Suomessakin, etsikko ja aika. Ja tämän aikasanan kohdalla on sellainen sana kairos, joka tarkoittaa erityistä Jumalan aikaa. Siis se ei ole tavallista aikaa, eikä se ole tavallinen hetki ihmisen elämässä, vaan se on erityinen Jumalan aika. Ja tuo jälkiosa episkoope tarkoittaa, yksi merkitys sillä on vierailua. Eli se on Jumalan vierailuaika ihmisen elämässä, jolloin hän lähestyy meitä, jolloin hän haluaa tulla meidän elämäämme ja kutsuu meitä. Ja silloin ihminen, joka on ollut täysin välinpitämätön ja kylmä hengellisille asioille, saattaa olla ateisti ja kieltäjä, niin Jumalan vierailu ja lähestyminen herättää ihmisen ajattelemaan asioita tavalla, jota hän ei koskaan aikaisemmin ehkä elämässään ole ajatellut. Sen tähden ei koskaan kannata ajatella niistä ihmisistä, jotka tänä päivänä ovat kylmiä hengellisille asioille, että heillä ei ole mitään mahdollisuuttakaan, eikä he ikinä muutu ja he ei koskaan kiinnostu näistä asioista. Kun Jumala vierailee ja tulee tällainen aika, ihminen herää ajattelemaan, halusipa itse taikka ei. Ja se on Jumalan suurta armoa. Ja Raamattu tuo esille, että etsikkoaika koskettaa yksilöihmistä, mutta tässä tapauksessa, josta Jeesus puhui, se kosketti myöskin tuota kaupunkia. Ja uskon, että se koskee myöskin kokonaisia kansakuntia. Tämä on seurakunnan historiassa nähtävänä. On ollut aikoja, jolloin Jumala on erityisesti jollekin kansalle antanut etsikkoajan ja kutsunut heitä yhteyteensä. Joskus kuulee sellaisen ajatuksen, että kyllä mä sitten vanhana ja vähän ennen kuin mä kuolen, niin sitten mä etsin Jumalaa. Mutta kuule, siihen ei kannata luottaa, koska Raamattu sanoo, silloin kun on etsikkoaika, silloin kun Herra voidaan löytää, silloin kun hän lähestyy meitä, silloin on se otollinen aika. Olen tavannut ihmisiä, joista tiedän, että Jumala on kutsunut heitä jossain elämänsä vaiheessa voimakkaastikin, mutta kerta toisensa jälkeen he ovat aina torjuneet sen. Ja sitten siellä elämän aivan loppusuoralla saattavat olla hyvin kylmiä ja kovia hengellisille asioille. Muistan erään iäkkään miehen, jota kävin vanhainkodissa katsomassa, ja hän oli vielä huono kuulo, että piti huutaa, että onko teillä mitään kaipuuta Jumalan puoleen? Että koko sali kuuli, koska hän ei olisi kuullut muuten. Mutta se oli aika järkyttävää, hän sanoi, että no ei sitten minkään moista. Mutta Jumala oli armollinen. Sain kuulla, että hän vielä elämänsä viime hetkellä kuitenkin oli kääntynyt Jeesuksen puoleen. Se on, kuulkaa, suurta armoa. Kaikilla ei sitä mahdollisuutta ole. Sen tähden on tärkeää ottaa vaarin etsikkoajasta silloin, kun Jumala lähestyy meitä ja vierailee meidän kohdallamme. Te muistatte kuningas Herodeksen, kun
Jeesus oli kuulusteltavana hänen edessään. Herodeksella oli ollut monia mahdollisuuksia. Hän oli kuunnellut Johannes Kastajan saarnoja. Hän oli tullut epäröivälle mielelle. Hän kuunteli mielellään Johannesta, niin kuin näitä lausuntoja Raamattu antaa. Mutta kun Jeesus oli hänen luonaan, Jeesus ei puhunut enää sanakaan Herodekselle. Jumalan ääni oli vaiennut Herodeksen elämästä siinä vaiheessa, kun Johannes Kastajalta katkesi pää. Jumalan ääni vaikeni hänen kohdallaan. Siksi ei kannata ajatella, että koko elinaika aina on mahdollista silloin, kun minulle sopii, vaan silloin, kun Jumala kutsuu. Rakas ystävä, jos sä et ole uskossa tänään tai sun asiasi eivät ole kunnossa, älä anna sen hetken mennä ohitse, kun Jumala itse lähestyy sinua ja kutsuu sinua luokseen, tahtoo armahtaa ja pelastaa. Kolmas semmoinen aika, josta Raamattu puhuu, 5. Mooseksen kirja 11 ja 14, puhuu elonkorjuun määräviikoista. Tässäkin on oma aikansa. Ei aina ole se sadonkorjuun aika, että saadaan melkein leikkuupuimurilla kerätä viljaa Jumalan valtakuntaan. Monasti on sellainen aika, että vaan tähkäpäitä yksi kerrallaan noukitaan, ja hyvä niinkin. Mutta sitten on myöskin erikoisia aikoja kansojen kohdalla, paikkakuntien kohdalla, jonkun ihmisryhmän kohdalla, jolloin Jumala erityisesti ilmestyy. Ne voivat kestää useita vuosia, ne voivat kestää lyhyen aikaa, ja ne voi kestää tosi pitkäänkin. Mulla on kaksi mielenkiintoista esimerkkiä herätyksestä, jotka kestivät vähintään 100 vuotta. Mä uskon, että tämä on sen takia, ettei kukaan tekisi oppia näistä asioista, että se on semmoinen vaan tuulahdus, kun käy tuossa syksystä kevääseen ja sitten se meni siitä. Kuule, ei näinkään tarvitse käydä. On kaksi historiallista herätystä, jotka vähintään 100 vuotta kestivät. Toinen alkoi vuonna 1701 Saksassa hernhutilaisten keskuudessa, hiukan vaikeasti lausuttava saksankielinen sana. Mutta maatilalla, jonka omisti kreivi Zinzendorf, hän oli uskovainen mies ja hänen sinne maatilalleen kerääntyi uskonsa tähden vainottuja ihmisiä sieltä etelämmästä. Ja vaikka he oli näin ahtaissa olossa eläviä uskovia, niin heillä oli se yksi sama piirre, mikä meillä kaikilla ihmisillä ja uskovilla tahtoo olla. Ne nahisteli siellä keskenään. Niillä oli eri mielipiteitä ja niillä oli muuta, ja ne nahisteli ja kähisteli siellä. Ja tämä suuresti murehdutti kreivi Zinzendorfin sydäntä, että vaikka kristit on vielä vainottuja, niin siltikin ne jaksaa vielä kähistä keskenään. Hän oikein sydämestään rukoili, että Jumala, vaikuta sinä niin, että me voimme olla niin kuin yksi sydän, jolla on yksi ja sama mieli. Tähän kohtaan nyt haluan tarkentaa sen, että emme voi olla sellaisista perustavaa laatua olevista Raamatun opetuksista tokikaan eri mieltä, mutta kuinka monissa asioissa on kysymys vain ihmisten mielipiteistä ja tavoista ja tottumuksista, että minä olen hiukan eri tavalla tottunut tämän asian tekemään kuin sinä. Sellaisista ei kannattaisi nahistella. Hän rukoili sitä ja he ottivat 3 kuukauden jakson, että he rukoilivat, että heidän suhteensa Jumalan kanssa tulisi kuntoon. Koska he ymmärsivät, että tämä ei ole Jumalan mielen mukaista, että täällä on jakautunut sydän ja jakaantuneet mielet ja ihmisillä on toinen toistansa vastaan. Sitten elokuun 13. päivä, muistaakseni olisi 1712, voin olla vuosiluvusta ihan varma, mutta elokuun 13. päivä joka tapauksessa he viettivät ehtoolliskokousta. Ja tapahtui
pyhän hengen vuodatus tuossa kokouksessa, niin että ihmiset täytty pyhällä hengellä, alkoivat puhumaan uusilla kielillä, näkivät ilmestyksiä ja profetoivat. Mutta sitä edelsi syvä katumus. He itkien tunnustivat syntejään ja pyysivät niitä toisiltaan anteeksi. Ja silloin Jumalan henki lankesi tuo joukon ylle. Ja siitä alkoi 100 vuotta kestänyt herätys. Se ei jäänyt vain heidän keskuuteensa, vaan nämä herhutilaiset lähtivät mitä mielikuvituksellisimpiin paikkoihin, Länsi-Intian saarille, Grönlantiin, Intiaan, sen aikassa maailmassa. Ja 20 vuoden kuluessa he olivat lähettäneet enemmän lähetyssaarnaajia kuin koko protestanttinen maailma edeltävänä 200 vuotena. Jumala vain tällaista voi saada aikaan. Jumalalla on suunnitelma elonkorjuun määräviikot. Mutta hän haluaa ottaa meidät kokonaan valtaansa, että hän voi toteuttaa suunnitelmaansa meidän elämämme kautta. Tämä herätys kesti 100 vuotta ja sitten muuten oli katkeamaton rukouskokous myöskin 100 vuotta. Vuorotellen siellä 100 vuoden ajan ympäri vuorokauden rukoilivat. Ja varmasti sillä oli myöskin osa merkityksensä, että tuo herätys jatkui. Toinen 100 vuotta kestänyt herätys tapahtui Koreassa 1901. Pyongyangin kaupungissa, joka nyt on Pohjois-Korean pääkaupunki, siellä alkoi niin voimakas herätys, että tuota kaupunkia kutsuttiin idän Jerusalemiksi. Ja se herätys jatkuu tänäkin päivänä vielä Koreassa. Pohjois-Koreassa tosin maanalaisena vainottuna seurakuntana, mutta Etelä-Koreassa syntyy jatkuvasti uusia seurakuntia ja ihmisiä pelastuu. Se on jatkunut jo yli 100 vuotta. Vielä Jumalan ajoista. Jumalan aika ei ole sama kuin ihmisen aika. Jeesuksen veljet. Oletko koskaan ajatellut, Raamattu sanoo, että Jeesuksen veljetkään eivät uskoneet häneen. Vaikka itse kaikki valtias Jumala oli tullut heidän keskellään, niin hänen lihalliset veljensä eivät uskoneet Jeesukseen. Vaan sanoi, että lähde nyt sinäkin Jerusalemiin, että sinun tekosi tulisi julki, että ihmiset uskoisivat sitten ja mekin voitaisiin uskoa. Mitä Jeesus vastasi heille? Minun aikani ei ole vielä tullut. Me ihmiset olemme sellaisia, että me tahdomme tehdä kaikki päinvastoin kuin mitä Jumala haluaisi meidän tapahtuvaa. Silloin me haluaisimme mennä, kun Jumala sanoi, että ei ole vielä minun aika. Ja silloin kun meidän pitäisi mennä, niin silloin me sanoimme, että ei ole kyllä aika vielä. Jotta me voisimme ymmärtää, mikä on Jumalan aika, meidän täytyisi viettää aikaa hänen kasvojensa edessä. Meidän täytyisi hiljentää muut äänet. Raamattu puhuu, siellä oli ääni kaupungista, ääni temppelistä ja sitten oli Herran ääni. Kaupungin, tämän maailman äänet sekoittavat ja häiritsevät meitä. Temppelin ääni, uskonnollisen maailman äänet myöskin häiritsevät meitä. Joskus täytyy nämä kaikki vaimentaa, että voisi kuulla vain Herran ääntä. Ja ymmärtää, mikä on hänen aikansa. Opetuslapset sanovat toissa kohtaa Johanneksen evankeliumin 4. luku, että te sanotte, vielä on, tämä on 4. luku ja jakeet 34 ja 5, te sanotte, että vielä on 4 kuukautta elonleikkuuseen. Mutta minä sanon teille, katselkaa vainioita, kuinka ne ovat valjenneet leikattaviksi. Opetuslapset olivat sitä mieltä, että ei ole Jumalan aika vielä, että 4 kuukautta vähintään, tai 4 vuotta, tai
40. Jeesus sanoi, minä sanon teille, katselkaa vainioita, kuinka ne ovat vaalenneet leikattaviksi. Rakkaat ystävät, me tarvitsemme Jumalan antamaa silmävoidetta nähdäksemme niin kuin Jumala haluaa meidän näkevän. Älkäämme antako tämän maailman sokaisevan vaikutuksen riistää meiltä tätä näkökykyä. Ja jos se on sumentunut, kuule, niin Herra koskettaa vielä tänäkin päivänä niin, että näkee aivan terävästi. Siellä Elisan tykö tuli, oliko se Jerobeamin vaimo. Elisa oli jo sitten melkein, ettei nähnytkään paljon mitään. Ja vaimo pukeutui tuntemattomaksi ja ajatteli, että hämätään nyt vähän profettaa, että ei se hoksaa, mistä on kysymys. Niin kun se aukaisee ovea siellä ja sanoi, että tulee sisään Jerobeamin vaimo. Kaikki paljastui heti. Tiedätkö, Jumalalta ei voi salata mitään. Kaikki on paljasta ja avointa hänen edessään. Ja jos me yritämme piiloutua, kätkeytyä, niin se on mielenlaatu, jonka Jumala tulee jossain vaiheessa paljastamaan, ellei me tehdä parannusta. On suuri etuoikeus saada olla rehellinen ja aito Jumalan kasvojen edessä. Vielä muutama ajatus. Hosean kirja 10 ja 12, luetaan se oikein täältä sisältä. Puhuu myöskin ajasta. Täällä sanotaan näin. Kylväkää itsellenne vanhurskauden kylvä, niin saatte korjata laupeuden leikkuu. Raivatkaa itsellenne uudispelto. Nyt on aika etsiä Herraa, kunnes hän tulee ja antaa teille vanhurskauden sateen. Nyt on aika etsiä Herraa. Mä ajattelen, että me elämme semmoisessa aikakaudessa, jolloin erityisesti on tärkeää etsiä Herraa. Ja uskon, että monet ovat tämän korona-ajankin käyttäneet sillä tavalla hyödyksi, että on ehkä ollut enemmän aikaa henkilökohtaiseen hiljentymiseen ja Jumalan kasvojen etsimiseen. Mä uskon, että Jumala haluaa meitä valmistaa tulevaisuutta varten, jotta sieltä pellosta jotakin korjattavaa tulisi. Sekin vaatii toimenpiteitä. Ensinnäkin sitä maata pitää muokata. Sieltä pitää, minä en ole maanviljelijä, mutta minä olen kasvimaata harrastanut monta vuotta. Viljellyt siellä milloin mitäkin. Ja tiedän sen, että jos jätät kaikki rikkaruohot ja juolavehnät sinne vapaasti kasvamaan, niin se on yhtä pöhekkyä ja ei sieltä tule mitään kunnollista. Ei ole niin kuin yhdet veljet, muistan silloin uskoelämän alkuvaiheessa, ne oli kovin innokkaita ja uskohenkisiä. Ne kylvi porkkanoita ja sitten väkevät rukoukset piti ja siunasi sen maan. Ja kun ne oli niin kiireisiä, niin ei ehtinyt siihen, kun syksyllä tulla katsomaan, niin en siellä ollut oikein juuri mitään. Se oli ihan rikkaruohen vallassa. Tiedätkö, ei satoa Jumalan valtakunnan niitetä sillä tavalla, että no, mennään pellon reunaan istumaan ja odotetaan ja katsotaan, että kyllä se sieltä varmaan ihan itsellään tulee sitten aikanaansa. Vaan siellä tarvitaan näitä toimia. Pitää muokata maata. Kovia sydämiä. Hyvillä teoilla. Sillä, että kaikki tietää, se on tuo uskovainen, se on reilu ja rehellinen ihminen ja ystävällinen, hyvä sydäminen, vieraanvarainen, auttavainen. Pehmittää sitä kovaa maaperää hyvillä teoilla. Ja sitten pitää kyntää Jumalan sanaa, että menee syvälle niin, että sieltä tulee ne esille ne asiat,
jotka siellä monta kertaa ovat esteenä iankaikkisen elämän vastaanottamiseen. Sitten kasvimaa on vielä semmoinen, että jos tulee oikein kuiva aika, niin sitä pitää vielä kastellakin. Se ei riitä, että vaan nämä toimet tehdään. Minä heräsin tähän totuuteen vielä tänä aamuna. Minulla on siellä teteen arsissa ja parvekkeen laatikossa. Ja mä ajattelin, että mitä on tapahtunut aamulla? On ollut hirveä pakkanen, kun kaikki oli ihan laossa siellä ja eilen vielä kukki ihan pystyssä, mutta mitä on tapahtunut? No sitten menin parvekkeelle ja koitin siinä, niin se oli aivan rutikuivaa. Mä ajattelin, että no eikö ne sipulikasvit ihan ilman kastelemista pärjää, mutta mä ajattelin, no kyllä pitää auttaa. Ja mä kastelin ne ja ei mennyt kuule kuin tunti, kun oli kaikki päät pystyssä taas. Tiedätkö, tarvitaan tällaisia asioita, eikä vain, että me istumme ja odotamme, että jostain tulee sitten valtava sato. Pitää kylvää, pitää muokata maata, pitää kitkeä rikkaruohoja, pitää kastella sitä, pitää rukoilla. Jumala haluaa, että me olemme mukana siinä, mitä hän tekee. Ja varsinkin uskon, että nyt on aika etsiä Herraa. On otollinen aika. Ja vielä toiseksi viimeisenä. Efesolaiskirja 5 ja 16 sanoo, että ottakaa vaari oikeasta hetkestä, sillä aika on paha. Oikea hetki. Se liittyy siihen, että meillä pitäisi silloin olla valmiuksia astua palvelukseen, kun on tuo Jumalan aika, Jumalan vierailuaika. Kaksi esimerkkiä tästä hyvin kipeästi on mielessäni. Noin vuonna 1300 Mongoliassa hallitsi Kublai Khani-niminen hallitsija, hän oli tuon Tsingis Khanin pojanpoika. Ja hän oli kiinnostunut kristinuskosta. Ja hän lähetti tällaisen viestin sitten Eurooppaan, että lähettäkää 100 lähetyssaarnaajaa tänne Mongoliaan, että me saamme enemmän opetusta Jeesuksesta. Ajattele, mikä historiallinen tilanne, valtakunnan hallitsija pyytää, että lähettäkää 100 lähetyssaarnaajaa meille kertomaan Jeesuksesta. Ainutlaatuinen hetki. Mitä tapahtui? Ei ne oikein noterannut näitä mongoleja ja ne lähti 2 kappaletta sitten. Ja tuo aika meni ohitse. Ja tiedätkö, meni 700 vuotta ennen kuin tuli uusi mahdollisuus. Vuonna 90 alle 10, muistaakseni, että se on 4 ulkomailla tullut. Uskoon tullutta Mongolia oli Mongolian tasavallassa, mutta kun ovet aukesivat vuonna 1990, sen jälkeen tuossa maassa on jatkunut herätys, että yli 100 000 kristittyä vähintään on tänä päivänä. 6 vuotta sitten, vai 7, mitä siitä on, kun sain käydä siellä, vierailin yhdessä seurakunnassa. Se oli 4 kuukautta vanha. Ja siinä seurakunnassa oli jo 60 jäsentä 4 kuukauden aikana. Siellä oli yksi evankelista sisar, joka oli Mongolian television entinen tämmöinen ohjelmatoimittaja. Ja hän oli tullut uskoon. Hän oli paljon vaikeuksia, sillä hänen isänsä oli kaikkein korkein buddhalainen pappi koko Mongoliassa. Mutta kun tämä sisko tuli uskoon, Jumala aloitti siitä työnsä, että 40 hänen sukulaistaan oli siihen mennessä tullut uskoon, kun hän itse oli löytänyt Jeesuksen. Ja tuo 4 kuukautta vanha seurakunta oli kasvanut 60 henkeen nollasta. Ja koko ajan tämä jatkuu siellä. Mutta 700 vuotta oli hiljaisuus välissä. Kumpa me olisimme aina valmiita vastaamaan Jumalan kutsuun, silloin, kun hän haluaa meitä käyttää ja johdattaa.
Toinen on sitten vähän lähempänä nykyaikaa. Vuonna 1946, toisen maailmansodan jälkeen, Japanin keisari Hirohito sanoi Yhdysvaltain miehityshallinnon johtajalle, kenraali Douglas MacArthurille, että hän haluaisi, että kristinuskosta tulisi Japanin valtion uskonto. No, sen verran MacArthur ymmärsi, että ei nämä asiat pakolla tule, että nyt määrätään, että tästä tulee valtion uskonto, vaan se täytyy olla vapaaehtoista. Mutta tämä kenraali lähetti viestin Amerikkaan, lähettäkää äkkiä tänne 10 000 lähetyssaarnaajaa, että Japanin kansa, jossa kristinusko oli 200 vuotta kielletty, jossa vainottiin kristittyjä, ei ole koskaan ollut niin avoin evankeliumin sanomalle kuin nyt. Billy Graham, joka kertoi tästä New York Timesin artikkelissa vuonna 1964, sanoi, että vain kourallinen lähti. Ja tuo aika meni ohitse sillä tavalla, että tänä päivänä Japani on tosi kova lähetyskenttä. Silloin olisi pitänyt pistää kaikki likoon. On tärkeää ottaa vaari oikeasta hetkestä, eikä antaa sen mennä ohitse, ettemme myöhästy siitä. Jumala on armollinen ja tiedän sen, että me kaikki olemme näissä kohdissa enemmän tai vähemmän olleet tottelemattomia. Olemme silloin jääneet paikallemme, kun olisi pitänyt mennä, tai päivästä olemme silloin touhunneet ja menneet, kun Jumala sanoi, että ei ole vielä aika mennä. Jumala on armollinen ja me kiitämme häntä siitä. Mutta uskon, että me kaikki varmasti voimme oppia näistä asioista, että olisimme enemmän valmiita tottelemaan Herraa, kun hän meitä johdattaa. Vielä haluaisin tässä ihan henkilökohtaisesti tuoda lyhyen kannanoton. Tässä sanottiin, että aika on paha, ja se on totta. Monet olette varmasti seuranneet tiedotusvälineistä, kuinka Päivi Räsästä vastaan on jälleen nostettu uusia syytteitä. Meillä oli kaikki nämä kuulustelupöytäkirjojen lausunnot ja eri asiantuntijan kannanotot. Mä luin pitkät rivit näitä asioita. Ja muutaman ajatuksen vaan lyhyesti haluan tässä sanoa, että Päivi Räsänen edustaa kaikkia suomalaisia kristittyjä, jotka uskovat Raamattuun, mukaan lukien Raamatun opetus avioliitosta ja miehen ja naisen välisistä suhteista. Ja me pidämme seurakuntana kiinni oikeudesta julistaa julkisesti, mitä Raamattu opettaa näistä asioista. Emme pidä oikeutta sukupuolineutraaliin avioliittoon ihmisoikeuskysymyksenä, niin kuin se on esitetty, koska se samalla riistää lapsilta oikeuden isään ja äitiin. Kaikesta tästä kielteistä huolimatta emme solvaa, uhkaa tai panettele niitä, jotka edustavat vastakkaista mielipidettä, vaan julistamme heillekin evankeliumia ja mahdollisuutta muutokseen, koska siitä mahdollisuudesta Raamattu puhuu meille. Ja evankeliumi ei ole niin voimaton, että se ei pystyisi ihmistä muuttamaan, joka koko sydämestään elämänsä antaa Herralle. Vielä viimeisenä, ettemme nyt jää vain synkkien ja pahojen aikojen tunnelmiin. Nämä kaikki puhuvat meille siitä, että on tulossa myöskin toisenlainen aika, uusi aika. Aika, joka ei koskaan pääty. Aika, jossa Jumala pyyhkii viimeisetkin kyyneleet pois meidän silmistämme. Aika, jolloin ei mitään pahaa enää ole. Aika, jolloin vain iankaikkinen jumalallinen pyhä läsnäolo
ilo ja rakkaus ja rauha hallitsee aika, jossa Jumala hallitsee iankaikkisesti. Rakkaat ystävät, tämän pitäisi olla aina meidän silmiemme edessä, koska Jeesus sanoi, kun te näette kaiken tämän tapahtuvan, kaikki nämä kielteiset asiat, peloittavat asiat, ahdistavat asiat, nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne hetki on lähellä. Meidän ei pitäisi niin paljon katsella kaikkia kielteisiä asioita, ei niin, että me pistämme päämme pensaan, emmekä ole tietoisia, emmekä ollenkaan tiedä, missä mennään, mutta se ei ole se meidän päähuomiomme kohde. Meidän päähuomiomme kohde on siinä, että me odotamme Jeesusta, me odotamme iankaikkista elämää, me odotamme uutta Jerusalemia, me odotamme taivasta, jossa Jumalan kirkkaus hallitsee ikuisesti, ja se aika ei pääty koskaan. On, kuulkaa, ihmeellinen tämä toivo, jonka Jumala on meille Jeesuksessa antanut. Sanoisin, että jos ei siitä pysty iloitsemaan, niin sitten täytyy kyllä pyytää, että Herra, anna silmävoidetta, että mä näkisin vähän paremmin, että mistä tässä on lopulta oikein kysymys. Pimeimmälläkin hetkellä tämä on meidän ilonaiheemme, vaikka meillä ei mitään muuta ilonaihetta olisi. Me olemme, rakkaat ystävät, taivaaseen Jeesuksen luoksen matkalla, ja siitä me olemme kiitollisia hänen suuresta armostaan. Rukoillaan tässä vielä kaikki yhdessä, mutta ennen kuin rukoillaan, siellä oli Jarmolla kiitosaihe. Ole hyvä. Sano vaan kuuluvasti, niin kyllä me kuullaan. Kiitos Jumalalle. Rukoillaan ja kiitetään yhdessä tässä Herraa. Ja Herra Jeesus, kiitos siitä, että tänäkin päivänä sinä olet täällä meidän keskellämme ja kuljet sydämeltä sydämelle. Tahdot ilmestyä, Herra, tavalla, joka muuttaa meidän elämäämme ja sisäistä maailmaamme. Herra, niin että me voisimme vaeltaa siinä suunnitelmassa, jonka sinä olet tarkoittanut meitä jokaista varten. Herra, kiitos siitä, että olet Jarmon kohdalla ilmestynyt ja auttanut häntä. Me iloitsemme yhdessä tuosta rukousvastauksesta. Herra, itsekin tiedän, kuinka paljon Jarmo on kärsinyt näiden asioiden tähden, mutta kiitos Jeesus, että sinä olet koskettanut häntä. Herra, kosketa jokaista muutakin, joka tänään sydämessään etsii ja janoaa ja kaipaa sinua. Herra, tiedät, että ilman sinua me emme selviä edes tästä nykyhetkestä, saati sitten tulevaisuudesta. Herra, me kaipaamme päästä lähemmäksi sinua. Herra, me kaipaamme sitä, että sinä itse voit oikein vuodattaa pyhän henkesi ja voimasi ja kirkkautesi ja läsnäolosi seurakunnan keskelle, niin että se ei jää vain tänne meidän omaisuudeksemme, vaan että koko maailma saa tietää, kuka sinä, Jeesus, olet. Kiitos, kiitos Jeesus, että saamme ne päivät ja hetket, joita meillä itse kullakin on jäljellä, luovuttaa sinun käsisi. Ja Herra, pyydämme, tapahtukoon sinun tahtosi, tulkoon sinun valtakuntasi meidänkin elämässämme. Kiitos, että lunastit meidät. Kiitos, että tulit tänne maailmaan pelastamaan meitä. Vuodatit veresi, että meillä olisi anteeksiantamus ja rauha ja iankaikkinen elämä. Olkoon sinun nimesi kiitetty ja ylistetty Jeesuksen nimessä. Aamen.